Elsa, oot sä hullu? Ja siis niinku Elsa lopeta. Joo siis. Elsa. Voi naapuri sen. Hello neighbor. Hello neighbor. Arvaa miksi mä toivoin. Hello neighbor. Hello Hello neighbor ei saa kännykälle. Eikö? Mä oon kokeillut se lataa kännykälle, mutta ja pleikkarille. Miten se on tämän nopeetta? Tää logo. Mene nyt oikein. Hello neighbor ei saa tietokoneelle. Tietokoneelle ja pleikkarille. Se. Ne lasit pleikkarille. Mikä toi ääni oli toi? En mä tiedä. Onko täällä joku kärpänen? Oi, se meni mun peksyihin. Mikä? Kärpänen? Ei. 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 Ei.